kannattaa ajatella tätä työn muutosta ja oppimisenkin muutosta historiallisessa perspektiivissä, koska tämä muutos on sellaista, että mikään ei korvaudu kertakaikkisesti jollain uudella, vaan me eletään aika monissa todellisuuksissa samanaikaisesti. Melkein mikä tahansa työorganisaatio, niin sillä on piirteitä monelta eri aikakaudelta ja monen sorttisesta työstä ja työn organisoinnista. Ja tämä monikerroksisuus on yksi sellainen asia, jonka kanssa me joudutaan entistä enemmän elämään. Minusta amerikkalaiset organisaatiotutkijat, kuten Bart Victor ja Andrew Boynton, kirjoitti tuossa 10 vuotta sellaisen kirjan, missä he koettiin hahmottaa tätä muutosta tämmöisellä vähän niin kuin yksinkertaistetulla pelkistetyllä portaikolla, mutta josta on kyllä hyötyä, kun miettii sitä, missä oma työpaikka tai organisaatio on menossa. Eli siinä on ikään kuin lähtökohtana käsityön maailma ja sille ominainen paljon tämmöinen äänetön tieto, eli siis asioiden oppiminen ja asioiden käsittely, ei niinkään kirjoitetun tai koodatun tiedon avulla, vaan enemmän niin kuin kätten kautta opittujen taitojen ja tämmöisen, voisi sanoa, niin kuin hiljaisen tiedon avulla, jonka sitten vahvuudet ja rajat ja tänäkin päivänä näkyy monilla työpaikoilla hyvin selvästi. Esimerkiksi jos ajatellaan pienempiä, vaikka tommosia, jossa toi niin kuin luova, oma tommonen, miten nyt sanoisin, verstasmainen työtapa on niin kuin vahvo, niin on usein itse asiassa tommosia nykyajan käsityöpajoja. Meillä semmoinen Kirsi Koistinen teki väitöskirjan semmoisesta uusmediayrityksestä, jossa oli aluksi vain muutama kaveri, nuori kaveri töissä, joka hyvin nopeasti kasvoi 30-40 ihmisen yritykseksi. Ja kun se innostus, että kaverit teki töitä yölläkin ja pyrkii tämmöiseen myös taiteellisesti hirveän korkeatasoiseen tulokseen, niin kun se alkoi törmätä siihen, että niin kun alkoi olla paljon asiakkaita ja niillä oli aika tiukat aikataulut ja tiukat budjetit niillä projekteilla, niin se käsityömäinen työtapa ajautui kriisiin, sitä ei pystytty enää hallitsemaan. Projektit alkoi mennä yli ajan, niin se oli liikaa virheitä ja ne budjetit ei pysynyt ollenkaan raameissa ja niin poispäin. Siinä näkyy hyvin, että tämmöinen käsityömäinen työtapa silloin, kun aletaan siirtyä kohti sarjatuotannon maailmaa, eli skaala kasvaa, pyritään ikään kuin tekemään enemmän ja tehokkaammin, niin se käsityömäinen työtapa ei yksinkertaisesti riitä silloin ja joudutaan aika nopeasti. Tämäkin kyseinen yritys ensin sitä lähti, voi sanoa, niin kuin iso joukko työntekijöitä pois ja sitten se ajautui kriisiin, myytiin ja nyt sitä ei ole enää olemassakaan. Se hävisi, vaikka se oli aikansa hetken aikaa itse asiassa voi sanoa markkinajohtaja tai ainakin niin kuin laadultaan eniten palkittu yritysalalla. Eli tämmöinen historia ei ole suinkaan menneiden vuosisatojen historia, siis käsityöpajat. Niitä löytyy joka organisaatiosta niitä piirteitä myöskin. Ja sen tietää, että omasta työstäkin löytyy niitä piirteitä, niitä, joita ei voi muille kertoa tai jotka on mahdoton siirtää tai kuvata täsmällisesti. Ja se on hyvä niin, mutta samanaikaisesti se kannattaa tiedostaa, mitkä sen riskit on. Totta kai se on myöskin voimavara. Sarjatuotannon maailma on kokonaan toinen, koska siinä lähtökohta on tietenkin se, että prosessit on standardoitava ja tuotteet on standardoitava, jotta saataisiin mittakaava etua. Eli pystytään tekemään tehokkaasti ja virheettömästi samaa tuotetta riittävän suuria määriä, jotta siitä kautta syntyy se mittakaava etu, joidaan yhden halvemmalla ja enemmän. Ja sarjatuotannon se hallinnan vaatimukset muuttuu tietenkin silloin sillä tavalla, että täytyy yhtäältä osata kuvata. Täytyy kuvata prosessit täsmällisesti niin, että ne on standardoitavissa. Ja, mutta toisaalta tietenkin se ongelma sitten on se, että kun se prosessien kuvaaminen ja standardointi kuuluu yleensä asiantuntijoille, esimerkiksi insinööreille ja sitten se
prosessien eri osavaiheiden toteuttaminen kuuluu työntekijöille. Ja tämä katko tai jyrkkä kuilu perinteisen sarjatuotannon jyrkkä kuilu suunnittelun ja toteutuksen välillä on se haavoittuvuus. Et sitten kun me aletaan elää maailmassa, autoteollisuuden muutosmaailmassa, 70-80-luvulla on ollut hyvä esimerkki tästä, että kun amerikkalainen autoteollisuus todella sen johtava asema maailmassa perustuu hyvin puhtaaseen tämmöiseen sarjatuotantomalliin, jossa mallit vaihtuivat aika hitaasti ja variaatiot oli aika vähäisiä. Niin kun nuo japanilaiset oppi tekemään autoja, niin ne opetteli tekemään niitä sillä, koska ne markkinatkin oli pienemmät, niin niitä ne ei tehty sillä perinteisellä sarjatuotantomallilla, vaan etsittiin jotain uutta tapaa tehdä, jossa niitä oli suurempi valikoima vaihtoehtoja ja mallin muutokset oli paljon nopeampia. Ja ne opetteli tämmöisen, mistä nyt tänä päivänä, mitä kutsutaan toyotismiksi tai kevyt tuotannoksi, lean production, tai monella eri nimellä. Ja se pani amerikkalaisen autoteollisuuden hyvin hankalaan jamaan. Ehkä se ole sitä vieläkään oppinut hallitsemaan, kun nyt näkyy tällä hetkellä. Kolme suurinta amerikkalaista autovalmistajaa pyytää valtiota ystävällisesti rahoittamaan heidän toimintansa. Eli tämmöinen nopea muuntuminen tilanteen vaatimusten mukaan, niin klassisessa sarjatuotannossa on ollut hirveän vaikeaa. Vaikka ne ovatkin opetelleet tämän viimeisen 25 vuoden aikana hyvin pitkälle niitä niksejä, jotka japanilaiset ottivat käyttöön ensimmäisenä, mutta silti se raskas liikkeisyys on edelleen niin kuin aika suurta. Tämä sarjatuotannosta siirtyminen, niin tosiaankin sitä voidaan kutsua jatkuvaksi prosessien parantamiseksi. Sillä on monta eri nimeä, kevyt tuotanto tai toyotismi tai mikä tahansa, mikä nyt halutaan sitä kutsua. Mutta tuo jatkuva prosessien parantaminen on aika konkreettinen nimi. Se tarkoittaa tietenkin sitä, että ne, jotka sarjatuotannossa etulinjan työntekijät oli toteuttajia, eikä heille kuulunut prosessin kehittäminen millään tavalla. Vaan jos prosessissa oli jotain muutosta tarvetta, niin sen asia vietiin insinöörin suunniteltavaksi. Ja sen takia se luuppi oli pitkä. Eli esimerkiksi häiriöt tai laatuongelmat prosessissa korjattiin hyvin hitaalla viiveellä. Mutta tämän prosessin jatkuvan parantamisen idea on se, että työntekijä on jatkuva prosessin tarkkailija, laadun tarkkailija ja tekee siinä nopeita parannuksia. Eli ikään kuin tietyssä määrin jokainen on insinööri, jokainen on tietyssä määrin suunnittelija. Ja silloin myös se tiedon luonne, jota tarvitaan, se muuttuu. Tuonne sarjatuotannossa tämmöisen insinöörin koodatun suunnittelutiedon ohjaajaa tieto, jossa myöskin tällaisella käytännön prosessitiedolla on hirveän iso merkitys. Eli se palaute, mitä tulee suoraan etulinjasta, muuttuu erittäin tärkeäksi prosessin jatkuvan parantamisen kannalta. Jos ei osata lukea häiriöitä, niin ei osata myöskään kehittää sitä tuotantoa. Tämän prosessien parantamisen, jota voidaan kutsua myöskin prosessijohtamiseksi tai monella nimellä, niin sen ongelmat on tietenkin siinä, että siinä keskitytään prosesseihin, mutta ei itse tuotteisiin. Eli mitä tuotetaan, niin se on edelleen, oletetaan, että se on aika lailla vakio. Eli rajat tulee vastaan silloin, kun markkina alkaa tapahtua sitä, että asiakaskunta alkaa olla hyvin paljon heterogeenisempi, alkaa vaatia monennäköisiä muunnelmia samasta tuotteesta tai jollain tavalla entistä räätälöidympiä tuotteita. Silloin tämän prosessien parantaminen ei riitä, vaan täytyy ikään kuin kohdistaa huomio tähän itse tuotteiden muunneltavuuteen. Ja sitä edustaa tuo massaräätälöinti. Ja jos automaailmassa pysytään, niin jos te tänä päivänä haluatte ostaa uuden auton ja menette nettisivuille sen maahantuojan sivuille, niin yleensä silloin melkein joka maahantuojalla on semmoinen, että suunnittele oma autosi. Elikkä saat ruksaa sinne, että kuinka suuri moottori, minkälainen vaihteisto, minkälainen sisustus, minkälainen väri, minkälaiset ne ja ne asiat. Pitkä rimpsu erilaisia rukseja, joista voi tehdä valintoja. Ja idea on se, että vaikka ne kaikki valinnat, niissä on standardivaihtoehdot tarjolla.
niin se yhdistelmiä, koska mahdollisia yhdistelmiä on niin paljon, niin voi ajatella, että jokainen saa uniikin auto. Tai ainakin lähes. Elikkä massaräätälöinti tarkoittaa siis lyhyesti sanottuna sitä, että sulla on se sarjatuotannon mittakaava etu säilyy, koska komponentit on standardeja, niin se on standardin vaihtoehdot. Mutta komponenttien yhdistelmät voi olla uniikkeja, koska niitä vaihtoehtoja on riittävän paljon, jolloin syntyy sekä uniikki että sarjatuotettu tuote. Ja tämä on se idea. Et lisäksi fiksuinta on se, että asiakas pannaan suurta sitten tekee se duuni. Eli sehän on vallan mainio tapa monilla aloilla, jos väitit vaikka vakuutusalaa, niin mitä silloin on tapahtunut. 20 vuotta sitten oli vielä tilanne se, että vakuutusyhtiöt myi vakuutuslajeittain niitä tuotteita. Ja ne oli asiantuntijat, niiden osaajat osasi tietyn vakuutuslajin. Oli henkivakuutus, vahinkovakuutus ja niin poispäin. Niiden asiantuntijoita, jotka myi sitä. Sä menit ostamaan vakuutuksen kerrallaan. Sitten ensimmäisenä taisi olla kansayhtiö, jota ei enää ole olemassakaan, mutta sitten seurasi muut perässä ja rupesi luomaan sellaista, että hitsi vieköön. Jos tehtäisiin, ruvettaisikin myymään tällaista kokonaisvakuutusturvaa ihmisille ja firmoille, joka tarkoittaa sitä, että muodostetaan yhdistelmä, joka uniikisti vastaa tämän kyseisen asiakkaan tarpeita, mutta tietenkin, jotta se olisi kustannustehokasta, niin se yhdistelmä täytyy muodostaa standardin vaihtoehdoista, eli palasista, jotka on sinänsä standardoituja, massatuotettuja, mutta se yhdistelmä vaatii uudenlaista osaamista. Sen yhdistelmän laatiminen vaatii tämmöistä arkkitehtuuritietoa. Eli massaräätälöinnissä nousee oleelliseksi se, että ikään kuin neuvotellen asiakkaan kanssa tai asiakkaan toiveita seuraten voidaan yhdistellä aika suuresta valikoimasta uniikkeja tai uniikin tuttuisia tuotteita kuitenkin niin kuin nojautuu edellinen siihen mittakaavaetuun, joka saavuttaa sarjatuotannolla. Ja se on tietysti sillä tavalla myös tärkeä muutos, että siinä kyllä asiakaspalvelija tai tämmöinen etulinjan asiakkaan kanssa toimiva henkilö niin joutuu entistä enemmän ikään kuin vuoropuhelumaiseen työtapaan. Se ei ole enää pelkästään sitä, että myydään valmista tuotetta ja koetetaan vakuuttaa asiakas siitä, että tämä on sulle hyvä, vaan se vaatii neuvottelua, siis asiakkaan ikään kuin sellaisten tarpeiden ja toiveiden näkyville saattamista. Mutta niin kuin sanottu, niin hyvin suurelta osalta se voidaan ja toteutetaan nykyisin kyllä niin kuin netin kautta, että se neuvottelu käydäänkin itse asiassa valmiiden vaihtoehtojen ja asiakkaan välillä. Mutta se tämän massaräätälöinnin maailma on tietenkin sillä tavalla mielenkiintoinen, että se ylipäänsä alkaa siirtää tätä osaamista pois tämmöisestä, voisi sanoa, niin kuin puhtaasti prosessien hallinnasta enemmän niin kuin sen tuotteen ja asiakkaan miettimiseen. Ja sitten tuo viimeinen, jonka mä oon tuossa vähän eri värillä merkannut, tuo yhteiskehittely tai co-configuration, niin kuin sitä englanninkielellä usein nimitetään, se liittyy sitten vaiheeseen, jossa aletaan huomata, että varsinkin tuommoisten monimutkaisten pitkän elinkaaren omaavien tuotteiden niin kuin niille luonteenomainen tapa tuottaa arvoa voikin olla ei ainoastaan se, että myydään iso kompleksinen systeemi kertapakkauksena jonnekin, vaan että siinä samalla solmitaan tämmöinen pitkäaikainen yhteiskehittelysopimus. Jos ajatellaan Metsoa, joka tekee paperikoneita, niin ehkä se ennen oli todella niin kuin lähinnä koneiden myyjä. Mutta tänä päivänä se myy ennen kaikkea sellaista pitkäaikaista yhteistyömallia asiakkaalle, jossa Metso sitten on mukana sen paperitehtaan jatkuvassa ylläpitämisessä, kehittämisessä, päivittämisessä. Usein niin, että ne on ikään kuin mukana tämän kyseisen koneen käytön jatkuvassa seurannassa etäältä, johon tarvitaan hyvin toisenlainen koko lähtökohta, ikään kuin se, että tuote ei ole koskaan valmis. Ja että siihen tuotteen yhteydessä myydään ikään kuin pitkäaikaista palveluyhteistyötä tai palvelusopimusta. Ne on tällaisia tuotepalvelukokonaisuuksia, joilla on hyvin pitkä elinkaari,
joihin sisältyy se ajatus, että niihin usein sisältyy jatkuvaa tuotekehittelyä, eikä ainoastaan sen tuotteen niin kuin jonkinlaista korjaamista tai perinteistä huoltoa, vaan että se voi sisältää todellisen tuotteen jatkuvaa uudistamista ja kehittelyä. Se on hirmu vaativa muutos, eikä tietenkään tapahdu kaikkialla, mutta sellaisilla alueilla, joissa on tämmöisiä mutkikkaita, vaativia tuotepalvelukokonaisuuksia, joilla on pitkät elinkaaret, niin se on ilmeisen väistämätön ja myöskin voi monessa tapauksessa tuo yritykselle hyvin suuren edun, jos ne onnistuu sen ottaa hallintaansa, mikä onkin vaikeaa. Meillä semmoinen Mervi Hasuttakin väitöskirjan tämmöisestä suomalaisesta innovaatiosta, joka alun perin kehitettiin tuolla teknisen korkeakoulun kylmälaboratoriossa, kehitti semmoisen uuden aivoskannerin sairaaloiden käyttöön, jolla voidaan siis kuvantaa ihmisen aivoja. Ja siitä tuli tuote, jota lähdettiin kaupallistamaan ja jymymään sairaaloille. Se on erittäin vaativa, kallis ja tarkkaa jatkuvaa niin kuin uudelleen konfigurointia ja modifiointia vaativa laite. Mutta nämä fyysikot ja insinöörit, jotka sen laitteen loi, niin ne ei niinkään ajatella sitä asiakasta, vaan heille se laite itsessään oli se lopputulos, voi näin sanoa. Ja sitten kun sitä myytiin sairaalaan ja sairaalassa lääkärit ja hoitajat ja potilaat otti sitä käyttöön, niin ne oli jatkuvasti kusessa sen kanssa. Eli taas siinä on joku häiriö ja häikkä, se ei toimi. Soitetaan valmistajalle. Valmistaja, taas käyttäjän sekoilee. Lähdetään nyt sitten sinne. Ja sitten sieltä tulee pari kaveria. Meillä on sellaisia kuvana otettuja tilanteita, missä niiden pääasiassa niin kääntää selkänsä näille asiakkaille. Ja sitten asiakas turhautuneena yrittää sanoa, että tämä on jo 10. kerta, kun tässä on tämä vika. Ja se insinööri kysyy, että onko siitä mainita teidän häiriöpäiväkirjassa? No ei me ehditä kaikki helkkari häiriöpäiväkirjoja täyttämään, me hoidetaan sairaita potilaita täällä. Eli toisin sanoen, sulla ei ole mitään näyttöä sun väitteelle, että se on jo 10. kerta, ei me voida sillä asialla yhtään mitään, todennäköisesti käyttäjävirhe. Eli siis toiset, ne insinöörit ajattelee, että nämä käyttäjät on idiootteja, ja käyttäjät ajattelee, että insinöörit ihan kriminaaleja idiootteja. Eli toisin sanoen, se ei ole hirveän hyvä lähtökohta, niin kuin tämmöisen sinänsä merkittävä innovaation kaupallistamiselle ja uuden liiketoiminnan kehittämiselle. Siinä näkyy, että tämmöinen yhteiskehittelyn haaste on hirveän iso, koska se vaatii tämmöistä dialogista neuvottelevaa tietämystä ja osaamista. Ja semmoista työtapaa, mitä me on kutsuttu solmutyöskentelyksi. Täytyy hyvin nopeasti pystyä jonkun uuden porukan kanssa solmimaan jonkinlainen yhteistyökuvio, löytämään yhteinen kieli ja yhteisiä ratkaisuja, ilman että välttämättä on kauhean paljon yhteistä taustaa ennalta. Ja tämmöinen yhteiskehittely on siis niitä asioita, joita me on erityisesti viime vuosina tutkittu, koska se on näyttää, että siinä on paljon niin kuin mahdollisuuksia ja sitten myöskin erittäin suuria haasteita oppimiselle ja työn organisoinnille. Mutta niin kuin sanottu, mikään näistä on jotenkin parempi kuin toinen. Jos mä ajatellaan vaikka, se oli kiva, että sä mainitsit tuon terveydenhuollon tuommoisena organisaatiomaastona, koska mäkin olen nimenomaan terveydenhuollon organisaatiossa tehnyt paljon tätä tutkimushommaa. Ja jos mä ajatellaan vaikka terveydenhuoltoa, niin sanotaan nyt esimerkiksi joku terveyskeskusympäristö, niin valtaosa sen niistä asiakaskäynneistä tai potilaskäynneistä on toki tällaisia, jotka pitäisi hoitaa melko lailla sarjatuotantomaisesti. Esimerkiksi flunssia. Mutta sitten siellä täytyy olla taito ja kyky erottaa tapaukset, jotka vaatii enemmän jotakin muuta. Esimerkiksi pitkäaikaissairaat, joilla on vielä monia sairauksia, mutta jotka koittaa pärjätä kotona ja joiden niin kun, yhteydessä pitäisi tehdä nimenomaan tällaista yhteiskehittelyä, että se hoidon yhteinen perspektiivi eri toimijoiden välillä on koko aika työn alla. Ei myydä siis kerta
kertahoitoa, vaan ikään kuin on pitkä yhteinen hoitokaari tai tämmöinen, voi sanoa melkeinpä kroonikolla, se on elämän mittainen. Jos meillä on diabetes, niin se ei luultavasti parane. Ja se on yhä useimmilla meistä. Eli voitte olla huoleti, että on tulee kohtamaan jokainen tässä salissa jossain muodossa. Eli jolle itsellään, niin omaisillaan. Ja siis siihen taas terveydenhuollon organisaatiot on surkeasti valmistautuneita. Terveydenhuollossa ollaan erittäin hyviä hoitamaan yksittäisiä sairauksia, joilla on selvät rajat, ja joissa voidaan saavuttaa tämmöisellä sankarillisella medisiinalla hyviä tuloksia. Saadaan sydän siirretyksi tai joku selvärajainen tauti hoidetuksi. Mutta silloin kun on kysymys pitkäaikaissairaasta, niin tämä terveydenhuollon maailma on äärettömän heikosti oppinut hallitseen sitä. Koska siinä ei ole tämmöisiä, siinä ei oikeastaan saavuteta mitään suuria voittoja. Siinä yritetään pitää ihminen toimintakykyisenä mahdollisimman pitkään, että sen elämänlaatu olisi kohtuullisen siedettävä. Tiedetään, että ne sairaudet ei poistu, mutta ne opettaa elämään mahdollisimman hyvin. Se ei tuo kenellekään hirveästi gloriaa, ja sitä paitsi se on erittäin hankalaa. Sen takia, että näille pitkäaikaissairauksille on ominaista se, että ne ei tule yksin. Jos ihmisellä on diabetes, niin se äkkiä puhkee jotain muitakin sairauksia. Ja ne puhkeamiset on usein hyvin arvaamattomia. Eli pitkäaikaissairauden, kroonisen sairauden määritelmä oikeastaan on se, että se tuo mukanaan muita yllättäviä oireita ja sairauksia, joita ei pystytä ennakoimaan kovin hyvin. Sen takia se vaatii tällaista yhteiskehittelyä. Ihan toisenlaista työotetta kuin sarjatuotantomainen flunssan hoito esimerkiksi. Ja tämä tekee sen, että organisaatiossa voi olla samanaikaisesti, sen on osattava tehdä monia näistä. Tai ehkä kaikkia. Ehkä kaikkia tiettyyn rajaan asti. Se onkin aika hankalaa. Ja sen olisi tiedettävä myös, mitä tehdään milloinkin. Eli flunssapotilaalle ei kannata tehdä hirveätä keskustelua siitä, että kuinka sä elämässä hallitset. Flunssapotilas katsoo kelloa ja sanoo, että anteeksi, mitä helvettä. Minä lähden. Eli toisin sanoen se oikean työtavan määritteleminen sen kohteen mukaisesti on ihan ratkaisevaa. Ja siinä samalla valmius tarvittaessa laajentaa ja luoda uusia kohteita. Työskenneltiin tuossa 90-luvun puolivälissä Suomen Postin kanssa, joka oli tilanteessa, jossa oli odotettavissa, että kilpailu postin jakelusta tulee aukeamaan yksityisille toimijoille ja postin monopoli alkaa murtua vähitellen. Ja se oli tehty siis niin pitkälle tämmöinen sanotaan sarjatuotannolle ominainen liikeaikamittauksiin perustuva standardointi, kun oli pystytty. Sitä oli tehty pitkään perusteellisesti vaikeiden neuvottelujen kautta ammattiyhdistysten ja johdon välillä ja kaiken näköisten konsulttien avulla. Ja siinä tilanteessa, missä on aukeamassa kokonaan uudenlainen liiketoiminnan ympäristö ja maisema, niin se, miten se aukaistaan, niin miten siinä pärjätään. Silloin yksi ratkaisu oli se, että lähdettiin yhdessä, valittiin tämmöisiä pilottipostitoimipaikkoja, joissa näiden postijakajien itsensä kanssa ruvettiin miettimään, että miten tätä kohdetta, tätä bisnestä voisi laajentaa uusille alueille. Niin, että se kuitenkin on kannattavaa ja niin edelleen. Ja se oli hyvin mielenkiintoinen kokeilu, koska esimerkiksi kun ne teki analyysiä omasta alueestaan, vaikkapa Turku 52 oli muistaakseni tämä yksi alue, niin ne totesi, että heillä on hirveä määrä vanhuksia asuu tällä alueella. Yksin asuvia vanhuksia, ja niistä on paljon kirjoitettu lehdistä, että sinne joku saattaa kuolla asuntoonsa ehkä 3 kuukauteen kukaan käy koputtamassakaan. Niin se oli sosiaaliviranomaisille aikamoinen ongelma, koska se on, jos ne on kuitenkin kotona asuvia ja halutaan, että he asuvat mahdollisimman pitkään kotona, mutta sitä semmoista kevyttä kontaktia, että ikään kuin voidaan seurata ja tukea heitä kotona asuessa ilman, että he ovat vielä raskaan hoidon piirissä, niin oli vaikea organisoida, ei ollut oikein sellaista välitasoa. Niin tämä postitoimipaikan kaverit sanoivat, että mehän käydään niiden luona joka päivä teidän postiin joka tapauksessa. Mitä semmoista teidän sopimus, että ne
sosiaalivirasto valitsee ne vanhukset, joiden kanssa sovitaan, että niin ja niin usein postilioni koputtaa ovelle ja kysyy, onko kaikki hyvin. Ja sitten tehtiin tuote. Eli tietenkin sit se olisi kauhean kriisi, identiteettikriisi, että ei ole mitään sosiaalijämmiä olla. Ja sen työstäminen, että okei, ollaanko me sosiaalijämmiä vai ollaanko me kohta ollenkaan tässä töissä, jos tämä bisnes menee alta, jos me ei pystytä laajentamaan tätä. Eli se on oleellista tässä on siis kysymys kohteesta, siitä, että mitä tuotetaan. Ja siinä mielessä tämä korostaa nyt sitä jotenkin tämmöinen perspektiivi, että liikutaan historiallisesti monella tasolla samassa organisaatiossa, samassakin työpaikassa, ja sitten ne uusimmat haasteet siellä niin kuin portaakon yläpäässä, niin on yleensä semmoisia, että niissä on mietittävä uudelleen, että mitä me ollaan tuottamassa, ei pelkästään jotenkin tekniset parannukset useinkaan riitä. Keille, mitä ja miksi, eikä vain miten. Sitten. Tuosta mun piti painaa, joo. Ei kun tuosta. Joo, hyvä. Käsityöstä ja yhteiskehittelystä, nämä Victor Bont on sanonut, että ne on aika samanlaista hommaa. Että käsityön tulee uuteen arvoonsa tämmöisessä yhteiskehittelyssä. Ja varmaan silloin tietty rajan pitää paikkansa, koska ikään kuin asiakkaalle on tehtävä tarkkaan sitä varten. Mutta niillä on kyllä suuria eroja myöskin. Siis se yhtäläisyys on siinä, että käsityössähän on usein pitkät ja laajalaiset asiakassuhteet. Klassinen malli vaikkapa entisajan räätäli tai suutari, että silloin oli se asiakas, jolla se teki kengät, se tiesi, mitä se asiakas haluaa ja minkälaiset, tai teki puvun ja näin poispäin, ja sillä oli pitkäaikainen asiakassuhde. Mutta tämmöinen laaja-alaisuus tarkoitti käsityössä nimenomaan yhden rajautun aika hitaasti muuttuvan tuotteen hallintaa alusta loppuun. Mutta yhteiskehittelyssä on kysymys yleensä hyvin moninaisia nopeasti muuttuvan tuotevalikoiman kokonaisuuden hallinnasta. Se on ikään kuin tämmöistä jatkuvaa kombinointia ja uudelleen tuotteistamista. Toinen ero on, että käsityölle on ollut ominaista nimenomaan suojautuminen näihin pajoihinsa ja ammattikunnat on ollut suojeltuja. Yhteiskehittely nimenomaan murtaa näitä rajoja ja muodostaa hyvinkin outoja kumppanuksia ja hybridejä. Ja sitten kolmas, että käsityössä ei tietenkään yleensä nojauduttu kovin eksplisiittiseen tietoon, mutta yhteiskehittely täytyy käyttää kaikki se, mitä on opittu sarjatuotannosta. Se ei voi ikään kuin yhtäkkiä palata siihen, että improvisoidaan ja tuntuman varassa toimitaan. Ja näitä yhteiskehittelyn tyyppisiä työmalleja tarvitaan nimenomaan pitkäjänteisten asiakassuhteiden hallinnassa, jossa vaaditaan palvelujen ja tuotteiden jatkuva uudelleen konfigurointia sekä tämmöisiä kumppanuussuhteita, luottamusta aikaisemmin erilleen toimivia tuottajia välillä. Yhä suurempi osa tietenkin työn maailmasta on sitä, että siinä on niin monia toimijoita yhdessä, että jo pelkästään sen hallinta. Jos katsotaan näitä, mitä on tapahtunut alihankkijoiden suhteen, ennen oli sillä tavalla, että sulla oli rajattu määrä alihankkijoita, joita kilpailutettiin raasti ja otettiin se, joka tekee halvimmalla ja varmimmin. Tänä päivänä, kun on joku, on esimerkiksi tutkittu sen entisen Masajadsin nykyisen, mikä hetsi Aker, mikä sen nimi nyt mahtaa tällä hetkellä on, kun muuttuu koko aika, niin sen piikkiössä niin on semmoinen hyttiteiras, joka tekee hyttejä muun muassa loistoristeilijöihin valmiita, viedään muovipussissa suoraan laivaan. Niin yhden tämmöisen laivaprojektin hyttien valmistuksessa niitä on ehkä 300-500 alihankkijaa. Niin se on selvä, ettei sitä enää hallita jollakin tämmöisellä, pidetään ne muutama kurissa. Vaan se on pakko löytää joku neuvottelevampi ja semmoinen mekanismi, missä ne alihankkijat itse myöskin luo jotain. Eikä ainoastaan tee just niin kuin käsketään, koska kukaan ei ehdi valvomaan ja käskyttämään niitä. Eli siinä on pakko rakentaa toisenlaisia mekanismeja tälle yhteiselle tuotannolle. Eli myös se, että niin
monet niin kuin tuotannon alat alkaa vaatia siis niin monimutkaisten toimijaverkkojen mukanaoloa vie tähän suuntaan. Että on löydettävä sellaisia ikään kuin hajakeskitetympiä yhteistyömuotoja, joissa yksi keskipiste ei pysty kaikkia valvomaan enää yksinkertaisesti. Ja sen takia me puhutaan. Voi sanoa, että yhteiskehittely on historiallisesti uusi työtyyppi, silloin sille on ominaista sopeutuvat asiakasälykkäät tuotepalvelukokonaisuudet, joilla on pitkä elinkaari. Tämä asiakasälykkyys tarkoittaa, että niihin yleensä rakentuu sisään mekanismeja, joilla asiakkaan kokemat ongelmat, häiriöt ja uudet mahdollisuudet tulee kirjatuiksi. Ja niitä voidaan yhdessä, tuottajat ja asiakkaat, käsitellä niitä yhdessä. Jonkinlainen tapa kirjata asiakkaan kokemuksia sen käytöstä tulee hirveän tärkeäksi. Vastavuoroinen oppiminen on silloin se oleellinen piirre tässä. Se näyttäisi vaativan sen tapaista työtapaa, mitä me on kutsuttu solmutyöskentelyksi. Eli neuvotellaan millään toimialalla ei yksin ole pysyvästi määräävää asemaa, keskipiste ei pysy paikallaan, solmut eri osapuolet liikkuu parveilleen, eli muodostuu niitä toimivia yhdistelmiä sen tarpeen ja kohteen vaatimusten mukaan. Tämä kroonisesti monisairas potilas on hyvä esimerkki, koska se saattaa yhtäkkiä vaatia aivan eri osaajien yhdistelmää kuin kuukausi sitten. Mutta se, että niiden täytyy nopeasti tulla yhteen ja pystyä toimimaan yhdessä. Se ei siis ole lainkaan sama asia kuin kiinteät tiimit tai ei myöskään sama kuin verkosto, vaan se on toimintatapana jotakin sellaista, jota voisi sanoa tosiaankin niin kuin parveileva tai neuvotteleva solmutyöskentely. Eli pystytään nopeasti solmimaan toimiva solmu ja sitten se myöskin pystytään purkamaan ja solmimaan seuraavalla kerralla vähän eri muodossa. Se edellyttää yhtäältä nopeaa luottamuksen yhteisen kielen muodostamista, tämmöistä jatsmaista jammailevaa työtapaa, mutta sitten toisaalta se edellyttää, että kaikilla on joku yhteinen pitkä perspektiivi samalla. Nämä kaksi pitää olla samanaikaisesti, eli se edellyttää niin kuin kahden aikaperspektiivin hallintaa rinnakkainen, niiden sovittamista toisiinsa. Hyvin nopeata reagointia ja hyvin pitkäjänteistä yhteistä näkemystä. Se on erityisen haaste tässä solmutyöskentelyssä tai yhteiskehittelyssä. Sille tyypillisiä työkaluja on erilaiset ennakoivat elinkaarisopimukset tai tämmöiset, jos se sopimus, siis perinteinen sopimus, sehän on yhden transaktion sopimus siitä, että te toimitatte tuon meille tuohon meidän päivään mennessä tuohon hintaan ja sen on täytettävä nämä laatukriteerit, muussa tapauksessa seuraa sanktioita. Se on se perinteinen sopimus, mutta nämä elinkaari- tai ennakoiva sopiminen on ihan uusi ala sopimusoikeudessa itse asiassa. Eli siinä lähdetään siitä, että ne alkaa muistuttaa suunnitelmia enemmän kuin sopimuksia. Ne on tämmöisiä, jotka ne on puitesopimuksia siitä, että miten edetään yhdessä, millä mekanismeilla hoidetaan se, että siis molemmat osapuolet saa mitä tarvitsee, mutta ne ei ole niinkään tämmöisiä sanktioivia kertaluontoisia, vaan aika pitkälle eteenpäin suuntaavia sopimuksia. Sitten on tämä yhteinen muisti, oleelliset kokemukset, häiriöt ja muutokset kirjautuvat ja käsitellään yhdessä. Tässä hyvä esimerkki tästä aivokuvantamista, tästä neuromagista oli se, että siinä itse laitteeseen, vaikka siinä oli käytetty tavaton määrä korkeatason ohjelmointiosaamista itse laitteen rakentamiseen, ja, niin siihen ei ollut sisällytetty semmoista komponenttia, että se yksinkertaisesti kirjaisi käyttöhäiriöitä, vaan ne piti erikseen käyttäjän kirjoittaa johonkin siniseen vihkoon, ja sehän ei tehnyt sitä. Eli siis sellaista yksinkertaista asiaa, että ainakin sillä tasolla, minkä nyt pystyy suhteellisen yksinkertaisesti niin kuin kirjauttamaan, niin että tulisi yhteinen rekisteri häiriöistä, niin semmoista ei ollut. Joten ei ollut mitään, mistä neuvotella. Toinen sanoi, että meillä on ollut näitä häiriöitä 10, että sanoi, ei näy mitään merkintää. Eli oppiminen häiriöistä, joka on aivan oleellinen tekijä tässä yhteiskehittelyssä, niin se edellyttää, että ne jollain tavalla tulee myöskin tunnistettavan muotoon ja niitä voidaan tarkastella yhdessä. Mitä rikkaampi informaatio häiriöstä on, sitä parempi. Yhteinen kieli,
Eli täytyy muodostaa näitä rajakieliä. Jos ajatellaan vaikka lääkärin ja insinöörin tai lääkärin ja fyysikon rajapintaa, niin siinä on löydettävä sellainen terminologia ja sellainen ikään kuin kieli, joka tulee nopeasti ymmärrettäväksi molemmille, ettei puhuta samasta asiasta eri termillä tai eri asioista samalla termillä. Ja sitten on nämä rajatilat ja ajat, eli osapuolten neuvottelu ja yhteisen ongelmanratkaisun sopivat tilat ja ajat, että se voidaan tehdä suhteellisen vaivattomasti. Tämä on kanssa aika erinomaisen hankalaa usein. Ne tekniset ratkaisut on joskus ihan koomisia. Ne oli semmoinen hanke, missä katsottiin tuommoisen keskisuuren metallialan yrityksen ja sen alihankkijan, tärkeimmän alihankkijan välisiä. Siinä oli idea se, että se ei ole enää alihankkija, vaan se on kumppani. Ne ilmoitti, että ne on nyt kumppanuus. Joten me työskennellään siltä, että kun uusi projekti alkaa, niin me tehdään yhdessä se suunnittelu ja istutaan yhteisen pöydän ääreen. Okei, niin ne tekikin. Sitten siellä, kun ne istuivat yhteisen pöydän ääressä, me siinä videoidaan sitä. Jokaisella on kädessä semmoinen ehkä 50 sivua piirustuksia, teknisiä piirustuksia. Jokaisella on oma nippu. Ja sitten puheenjohtaja sanoi, että niin, tässä näyttäisi olevan silleen. Se ei sano ollenkaan missä. Joten kaikki, jokainen, että siis että mahdollisesti olisikohan se kenties sivu 13 vai sivu 18, tai kenties jo, kaikilla oli eri sivu yleensä esillä, joten ne puhuivat aivan eri asioista siinä. Mitään yhteistä sellaista displaytä, missä olisi voinut ylipäänsä sanoa, että nyt me ollaan tässä, ei ollut. Ja tietysti se on vaikeatakin, kun ne on tekniset piirustukset on isoja, ne ei ole A4-osia. Mutta tilanne oli kuitenkin yksinkertaisesti se, että nämä tämmöiset projektin käynnistysneuvottelu, se oli niin kuin kaoottinen ja lähes absurdi tilanne, koska ihmiset samanaikaisesti ei voinut sanoa sitä ääneen, että en minä tiedä, missä helvetistä sitten mennään. Vaan kaikki oli ikään kuin koordinaatiossa keskenään. Samanaikaisesti, kun katsotaan, että eri sivuthan teillä on esillä. Eli se on aika tyypillinen ja hyvin yksinkertainen esimerkki siitä, että miten tuo yhteiskehittely on vaikeaa. Koska tavallaan, jos me ollaan yhdessä tehty ne piirustukset jossain porukassa, niin kyllähän me tiedetään. Mutta kun me ollaan ihan eri porukoita, joiden pitäisi nyt ruveta synkkaamaan yhteen tätä juttua, niin silloin on aivan ratkaisevaa, että se yhteinen kohde on jollain yhteisellä kielellä kuvattu. Ja tiedetään suunnilleen, missä mennään, kun siitä puhutaan. Ja No joo, nyt sitten tullaan tähän, että jos tämmöistä muutosta, jos esimerkiksi lähdetään rakentamaan vaikka tämmöistä yhteiskehittelytyyppistä toimintatapaa, niin se ei ole mikään helppo juttu. Tästä äsken jo aika paljon oli puhettakin siitä, että minä korostaisin sitä, että siis tämä yhteisten, no tuossa on työyhteisö, kun se parempaa termiä ei ole, mutta se on ihan totta, että se mikä on työyhteisö on hyvin avoin kysymys tänä päivänä, eikä sitä ehkä kannata kauheasti työyhteisöksi nimittää, vaan pikemminkin ne, joille tämä asia kuuluu, että ne jollain tavalla oppivat tekemään siis analyysiä omasta työtavastaan ja sen perusteella muotoilemaan sitä uusiksi. Niin, ja meillä on sellainen työkalu, mitä me kutsutaan muutoslaboratorioksi, jota on tähän paljon käytetty. Korostan tässä ihan sama asia, mitä edellinenkin puhuja, eli tämä tämmöinen ylhäältä alas annetun muutoksen tai jalkauttamisen tai niin toivottomuus. Tietojärjestelmätutkimuksessa Claudio Ciborre, joka oli London School of Economicsissa, mutta kuoli äskettäin pari vuotta sitten syöpään, niin se toi tähän tälle alalle semmoisen käsitteen kuin drift, joka on siis ajelehtiminen. Se yksinkertaisesti sanoi, että jos katsotte mitä tahansa suurta tietojärjestelmäprojektia organisaatiossa, niin nehän ajelehtii. Ja siis se näyttö, mitä hän niitä todellisia isoja hankkeita analysoimalla keräs, on aika vakuuttava. Mitkään aikataulut ei koskaan pidä, mitkään annetut tavoitteet ei koskaan toteudu, mutta kukaan ei suostu puhumaan siitä, koska se on niin noloa tai jotenkin hankala. On siis semmoinen niin kuin pieleen menneiden hankkeiden valtava hautausmaa, jota kukaan ei halua mennä penkomaan. Eihän ne tietenkään sinänsä täysin pieleen menneitä ole, vain osa niistä on todella täydellisiä epäonnistumisia. Mutta kaikki ne on osittaisia epäonnistumisia, jos katsotaan tiukasti niitä ennalta asetettuja aikatauluja ja tavoitteita. Kaikki tietää, että se on meillä sama juttu, jos meitä pyydetään, että tulkaa niin tutkimaan ja tukemaan meidän prosessia, että meillä on tarkoitus niin 31. päivä 12. sitten olla valmiina tämä systeemi. Kysytään, että anteeksi, minä vuonna.
ja me tiedetään, että he tarkoittaa tänä vuonna, me tarkoitetaan, että ehkä se 3 vuoden kuluttua voi olla jotakin vähän sinne päin. Eli se koko ajattelutapa, että mehän elämme äärimmäisen kiireisessä maailmassa ja sen takia tavoitteet on äärimmäisen tiukat ja niin poispäin. Sitten kun niitä katsotaan jälkikäteen, tai siis kukaan ei tee sitä, koska se olisi pikkusen noloa. Eli se on semmoinen, me edellytään todella aika tämmöisessä, niin kuin, että kontrollipuhe on hallitsevaa, mutta todellisuudessa ajelehtiminen on käytännössä hallitsevaa. Ja siis Ciboren ajatus on yksinkertaisesti, että oppikaa rakastamaan ajelehtimistä. Sehän on itse asiassa helvetin mukavaa. Ja, ja sillä tavalla saa paljon parempia tuloksia, kun ensin tunnustaa sen. Ja sitten oppii tämmöisen, sen sijaan, että puhuttaisiin kontrollista, niin voidaan puhua tämmöisestä, kun pitää, niin kuin sanotaan tämmöinen sana kuin hospitality, eli siis tämmöinen niin kuin vieraanvaraisuus tätä ajelehtimistä kohtaan. Että se pitää niin kuin sulkea syliinsä ja olla sinne mukana ja löytää siitä ne parat voimavarat ja sillä tavalla vähitellen niin kuin epätyydyttävillä kompromisseilla edeten itse asiassa saada hyvä tulos. Ja se on musta hirveän terveellinen se Ciboren idea, mutta hyvin vähäisessä määrin yritysten todellisuudessa omaksuma ajattelutapa. Mitäs tästä nyt on hävinnyt? Mä arvasin, että tämä siirretään tikulle, niin tästä hävii jotain. No, asiat hävisi kaikki suurin osa mun kuvista, mutta ei se nyt niin haittaa. Tämä muutoslaboratorio on siis se idea, että on tuommoinen pilotti tai sellainen toimiva yksikkö tai kombinaatio eri tahoilta tulevia, jotka voi toimia ikään kuin edelläkävijänä uuden työtavan käyttöön ottamisessa ja siihen liittyvien innovaatioiden luomisessa. Yleensä se edellyttää sellainen uusi työtapa, niin uusia työvälineitä ja sitä uutta sen toiminnan kohteen jäsentämistä ja hahmottamista. Ja ne on hyvin sillä tavalla konkreettisia innovaatioita. Tämä on sairaanhoito-organisaatiossa, siinä on nyt 3 keskeistä pintaa, ne on tuossa. Niin kuin näette, ne on pelkkiä flappitauluja, jossa on siis vasemmalla mallit ja visiot, jossa koitetaan niin kuin luoda tämmöistä systeemitason kuvausta tai analyysiä siitä toimintatavasta. Ja oikealla puolella on peili, eli arjen häiriöitä ja oivalluksia koitetaan. Tämmöisessä muutosprosessissa niin on tyypillistä, että me kerätään paljon ja myöskin sitten siihen osallistuvat rupeaa keräämään häiriöitä, kriittisiä häiriöitä. Ja niitä koitetaan tallentaa niin todenmukaisessa muodossa kuin mahdollista, mieluiten videoituna tilanteina, jotta ne on niin kuin riittävän reaalisia. Tai sitten niin kuin me terveydenhuollossa voitiin käyttää myös niin, että paitsi että me tallennettiin niitä, niin me tuotiin se potilas mukaan sinne. Ja silloin on aika hyvä vaikutus, jos se asiakas tai viime loppukäyttäjän paikalle. Koska siis lääkäreiden toimintatapa on yleensä silloin, kun näitä häiriöitä ruvetaan esittelemään, niin sanoo, että poikkeustapaus. Sitä paitsi potilassa tässä oli se pääasiallinen aiheuttaja. Et koska hän tuli väärään paikkaan väärään aikaan ja se oli vähän väärä sairauskin ja niin edelleen. Ja siis se on se niin kuin klassinen asiantuntijan tapa selittää pois virheitä. Mutta sitten kun se potilas tulee sinne ja se on kuoleman kielissä ja silti haluaa osallistua tämmöiseen prosessiin, niin se on niin pikkasen toinen juttu. Siinä loppui se asiantuntijan arroganssi hyvin nopeasti. Joudutaan ikään kuin miettimään uudelleen. Koska se on tärkeää, että tässä tapahtuu semmoinen, niin kuin, että sitä... Että se semmoinen torjuntapinta jotenkin puhkaistaa. Eihän se kaikissa tapauksissa ole kovin suurikaan se torjunta, mutta kyllä ne tämmöiset perinteiset hyvin vahvat ammatit, niin kuin lääkärit ja tuomarit ja vähän insinööritkin, niin usein, niin meillä on tuomioistuinlaitoksessa oli niin kuin sama kokemus kuin alioikeusuudistusta Suomessa, siihen oltiin siirtymässä. Niin meillä oli 2 tämmöistä pilottituomioistuinta ja toisessa se ilmoitti, että ei tämä meitä koske. Meillä on jo kaikki ihan hyvin. No, eduskunta on kyllä hyväksynyt lain, että 3 vuoden kuluttua teidän pitäisi toimia täysin radikaalisti toisella tavalla kuin nyt. Jaha, otammeko lasin serriä? Eli siis se ei yksinkertaisesti vaan niin kuin, ei. Meillä on kaikki hyvin. Siis tämmöinen onnellisuusmuuri tai ton tapainen, niin se on tietysti joskus asiantuntijaorganisaatioissa on niin kova, että sitä täytyy aika voimakkaita. Nämä peiliaineistot täytyy joskus olla aika rankkaa. Ongelma on se, että tuomioistuinlaitoksessa koskaan ei saa semmoista peiliaineistoa, koska siinä voi aina sanoa, että ensinnäkin ne on rikollisia ne asiakkaat. Tai sitten yleensä suomalaiset on niin lainkuulijasta kansaa, että ei tuomioistuinlaitoksen toiminnasta valita kovin herkästi. Se on,
se on säännö. Mutta tässä potilaiden kohdalla siis se, että seurataan potilasta. Meillä tässä tapauksessa oli kysymys siis pitkäaikaissairaiden hoidosta, joka on juuri tämmöinen kriittinen ryhmä. Tästä näkyy näitä muutamia syitä siihen, miksi tämmöinen on tärkeä. No, nyt mä hyppään noin Engströmin kolmiot esiin. Mutta mennään niiden yli. Elikkä tää siinä oli kysymys siis Helsingissä pitkäaikaissairauden hoidosta. Pieni osa potilaista käyttää valtaosan terveydenhuollon kustannuksista. Se on yleensä noin 20-80 se sääntö. Eli 20% potilaista käyttää 20% resursseista. Ja se kysymys on, että miksi nämä on niin kalliita? Niistä aika huomattava osa on itse asiassa sellaisia, jotka ajelehtii yhdeltä hoitotaholta toiselle ilman, että kellään on ollut kokonaiskuva ja kokonaisvastuuta, ja syntyy tämmöisiä katkoja, aukkoja ja päällekkäisyyksiä hyvin paljon. Ja siis tämä yhteiskehittely olisi tällöin strategisesti tärkeää, koska näiden eri hoitotahojen potilaan itsensä olisi opittava yhdessä tuottamaan hyvin koordinoituja ja nopeasti sopeutuvia pitkäjänteisiä hoitokaaria. Se on aika vaativa tehtävä. Se kohde on hyvin erilainen kuin yksittäinen sairausepisodi, joka on ollut perinteisesti sairaalan toiminnan kohde. Se sairausepisodi on ikään kuin se ollut se kohde. Nyt se pitäisi olla pitkäaikainen hoitokaari tai tietynlainen elinkaari. Eli se oppimishaaste tästä tapauksessa on tämmöisen neuvottelevan solmutyöskentelyn omaksuminen. Potilaat eri hoito-organisaatioiden ammattilaiset suunnittelee, ohjaa yhteistoiminnassa potilaan hoitokaarta, ottaa yhdessä vastuun sen kokonaisuudesta. Tässä on jälleen siis kysymys siitä, että siellä ei ole ketään yhtä bossia, joka määrää. Vaan jokaisella on niin kuin tietynlainen vastuu siitä. Ja informoida kaikkia muita. Eli tämmöinen, kun puhutaan perinteisessä tämmöisessä kontrollikielessä, puhutaan panoptikonista, eli on tämmöinen yksi piste, mistä voi hallita kaikkea. Semmoinen klassinen vankilan malli, missä on jotenkin semmoinen paikka, mistä näkee kaikkialle joka vangin liikkeet. Tai on nykyisessä tietysti tapahtuu valvontakameroiden kautta. Että sitten valvomusta voidaan keskitetysti valvoa kaikkea. Niin tässä maailmassa on ruvettu puhumaan tämmöistä kuin holoptisesta. Eli jossa kaikki näkee kokonaisuuden, mutta kellään ei ole siihen yksin oikeutta. Kukaan ei voi määrätä sitä. Kaikki näkee kaiken, mutta kukaan ei voi määrätä sitä. Miten sellainen työtapa saadaan aikaan, että kaikilla on kokonaiskuva, ajantasainen kokonaiskuva, kukaan ei yksi voi määrätä seuraavaa liikettä, niin vaan voi ainoastaan tuoda siihen panokseen. Holoptinen työtapa. Ja tässä on se erityispiirre, niin kuin hyvin monessa itse asiassa tämmöisessä näissä yhteiskehittelyjutuissa on se piirre, että niin kuin sairaalassa voi sanoa terveydenhuollosta, kaikki kirjoittaa, kukaan ei lue. Se on semmoinen luku- ja kirjoitustaidon kummallinen muoto. Poliiseilla on vanhastaan ollut se, että niitä on aina kaksi, kun toinen osaa lukea ja toinen kirjoittaa. Mutta näillä sairaaloissa on niin, että kukaan ei lue, kaikki vaan kirjoittaa. Eli se on niin todella ongelma. Sen takia, että ei kukaan ei lukee, koska sitä on niin helvetisti sitä materiaalia. Jos te menette kattoon tuonne HYKSin kellariin, minkälaisia ne on ne sairauskertomukset yhdestä kroonisesta potilaasta, niin sitä voi olla siis puoli metriä paperia. Valehtelematta, eikä se ole mikään harvinaisuus. Ja se on paperilla tietysti vielä suurimmaksi osaksi tällä hetkellä. Ei se hirveän paljon auta, vaikka se olisi elektronisessa muodossa, jos sitä on niin hemmetisti. Ja tavallaan se kysymys on se, että kaikki vaan lisää sitä, koska se on suorastaan niin kuin jo niin kuin itsesuojelu. Et minun on dokumentoitava, jotta ei kukaan voi syyttää minua hoitovirheestä. Jotta minä dokumentoin kaikki. Mutta ei kukaan niin lukee, mitä muut on dokumentoitava. Eli syntyy tilanne, jossa valtavan laaja sairauskertomusaineisto, kukaan ei pysty kiteyttämään sitä oleellista. Kaikki katsoo sitten vaan sen oman viipaleensa, mutta kokonaiskuva ei synny kellekään. Potilas epätoivosti yrittää sitä kokonaiskuvaa muodostaa, mutta usein sekin toimii vain postelionina kahden eri hoitotahon välillä. Että se raahaa jotain kamaa, paikasta, joku yhden epikriisin, siis tämmöisen edellisen hoitojakson kertomuksen, niin kuin paikasta toiseen ja sanoo, että tämmöisen ne antoi mulle. Tai tämmöisiä reseptejä mulla on, tai tai sitten jotkut potilaat seurataan, jotkut kirjoittaa semmoista pientä mustaa vihkoa, että minulla on tämmöistä tapahtunut. Mutta useimmitenhän ne lääkärit katsoo yökin. Tämä on taas joku potilaan oma juttu. Eli se tavallaan se
miten kiteyttää oleellinen niin, että jokainen osapuoli voi muodostaa nopeasti ajantasaisen kokonaiskuvan ja löytää tarvittavan tiedon, on huutava ongelma tämän tyyppisessä, siis yhteiskehittelyssä yleensäkin. Koska silloin, kun se alkaa olla tämmöinen kompleksinen kokonaisuus, se tuottaa hirveän määrän tietoa. Ja sen tiedon jonkinlainen kokonaishallinta muodostuu akuutiksi kysymyksiä. Se, että se on kaikilla saatavilla ajantasaisesti. Eli tämmöinen sen saatavuus ja navigoitavuus. Tällaisessa muutoslaboratorioprosessissa nämä lääkärit ja hoitajat ja potilaat rakensivat tämmöisen. Tämä pitää olla siltä, että tässä on ensin hätänuolta jo ollutkaan, mutta tämä saatiin muistitikulle, että tästä kaikki hienoudet hävisi tästä mun suurimmoista powerpointista. Siis se normaali vuorovaikutus näitä, että jos tuossa on minimitahot, eli siellä on terveyskeskus, sairaala ja potilas. Käytännössä niitä on yleensä 10 tai 20 niitä eri tahoja, mutta tuossa on niinku se minimi kolmio, mistä se muodostuu tämä kytkentä. Niin normaalisti se menee niin, että terveyskeskuslääkäri katsoo, että ei itse tämä tarvitse erikoissairaanhoitoa, ja sitten se tekee lähetteen, niin se lähettää se sairaalaan. Sitten kun potilasta on hoidettu sairaalassa, niin muutaman kuukauden kuluttua sieltä tulee, jos hyvin käy, sieltä tulee epikriisi takaisin siitä hoitoepisodista. Ja tämä on se vuorovaikutus. Ja sitten joskus potilas kuljettaa sitä. Mutta niin idea oli se, että nämä voi halusi tähän väliin tämmöisen, missä kaikki kolme osapuolta ihan allekirjoituksillaan sopii yhteisestä etenemistä. Hoitosopimus, joka on sitten sairauskertomus Nivaskan ensimmäinen sivu periaatteessa. Joka sisältää yksinkertaisesti semmoisia asioita kuin ne diagnoosit, mitkä potilasta on tehty, potilaan oma käsitys, omat huolenaiheet omasta terveydentilastaan, mikä hänelle erityisesti ottaa huolettaa. Esimerkiksi potilas saattaa sanoa, minua huolettuttaa erityisesti se, että miten minun liikkumiskykyni säilyisi. Tai kuinka käy minun lapsille, jos joudun akuutisti pitkäaikaa sairaalaan tai jotain tämmöistä. Ja sellaisia asioita, jotka ei välttämättä tule lääkärin kielessä laisinkaan. Ja sitten näiden työnjako kirjattuna, kuka tekee mitä, missä asioissa mennään kenenkin luo, ja sopimus siitä, miten tieto kulkee näiden osapuolten välillä. Se on siis yksi liuska periaatteessa tämmöinen hoitosopimus. Mutta äärimmäisen vaikea ihmisille suostua tekemään sellaista. Eli siis se on jotain ihan ylimääräistä. Eihän tämä, se ei oikein lääketiedettä, eikä se oikein mitään. Eli sitä työstettiin. Se työtämä vaihe, niin kuin noin vaiheistettuna, jonkinlaisena yksinkertaisena algoritmina kuvattuna, on hyvin yksinkertaisesti se, että kuka tahansa tunnistaakin, että on monisairas potilas, selvittääkseen kokonaistilanteen, tekee tämmöisen hoitokalenterin, eli jonkinlaisen historian siitä, että mitä on tapahtunut yhdessä potilaan kanssa, ja hoitokartta, että ketkä kaikki osallistuu hänen oikein. Useimmiten kellään ei ollut tämmöistä kokonaiskuvaa. Ja sitten kysyt, onko tämä hoitovastuun jako kunnossa, tietääkö kaikki osapuolet, mitä ne tekee? Jos vastaus on ei, niin sitä täytyy ottaa yhteyttä ja tehdä sopimus. Niin sitten kun se on, tai siis korjata tämä vastuu, kun ottaa mukaan niitä, jotka puuttuu tästä kuviosta. Ja sitten kun tämä on selvää, että kaikki osapuolet on tiedossa, niin sitten teidän niiden kanssa hoitunut, kun se seuraa päivitessä. Näin simppelin asian, joka on ikään kuin edellytys sille, että ylipäänsä mitä yhteiskehittynyt maista työtä voitaisiin tehdä, niin senkään oppiminen ei näitä onnistua millään. Se yksinkertaisesti istuu niin huonosti siihen tavanomaiseen työtapaan. Vaikka siitä on tehty jo 2002 vuonna Helsingin terveysviraston ja HUSin toimitusjohtajien silloisten toimitusjohtajien yhteinen päätös, niin ei sitä ole toteutettu. Mistä johtuu sen mielestä? Se oppimishaaste on niin kova ja se pitäisi niin kuin ajaa niin monella tasolla. Muun muassa siitä, että vuonna 2002 ei vielä ymmärretty esimerkiksi Wikeistä mitään. Ja siis tänä päivänä, jos nyt minulla olisi se projekti käynnissä, siihen rakennettaisiin tämän muutoslaboratorioprosessin ja näiden tämmöisten keskeisten välineiden rinnalle niin kuin mahdollisimman aktiivisesti tuettu tämmöinen sosiaalisen verkon käyttö tavoilla tai toisilla. Ongelma vaan on se, että jos pelkästään sen, että ihmiset menee käyttämään digia tai rupeaa kirjoittamaan blogia, on hiton korkea kynnys. Että
varsinkin tämmöiset ammattilaiset, joille se ei ikään kuin luonnostaan kuulu. Mutta mä sanoisin, että se on kuitenkin se väylä, millä tähän tulisi, mikä on se uusi puuttuva elementti. Joo. Tässä on hyvin vähän niin kuin, alkaa tulla tämmöistä keskustelukaipua. Eikö se ole just hyvä idea? Joo, on. Tätä varten tämä kyllä. Joo, mutta mietin, että varmaan voisi antaa sille luvan ihmisille tässä vaiheessa netinkin kautta. Onko niillä, no se on kielletty tässä, ei kai. Ei, no tälle netin kautta se on vähän silleen hankala ehkä poimia niitä tässä vaiheessa. Tässä vaiheessa voisi tosiaan netin kautta ja paikan päällä lähteä ihmiset kommentoimaan. Pistää mikrofoni kiertämään. Oliko Esolla vielä vai ei? Tässä. Joo, mä olisin sanonut sillä tavalla, että kun tuossa oli niin hieno kuvaus tästä hoitosuunnitelmasta, niin toinen ongelma, mikä siellä on tämän asian perillä viemisen ongelmana HUSissa on, että esimerkiksi lääkäreillä on 20 ammattinimikettä, joilla on organisaatiossa erilainen asema. Kyllä. Ja tämä tuottaa, siis tämä on aivan järjetön tämä. Kyllä. Jos vertaa johonkin yksityissairaalaan, vaikka Eiran sairaalaan, jossa johtamisportaita on, mitä on 3 kappaletta, niin asiat saadaan semmoisessa pienessä yksikössä aika nopeasti tietysti läpi, mutta HUSin kokoisessa niin se on iso taistelu ja siitä täytyy varautua melkein 100-vuotiseen sotaan. Se on erittäin pitkälle ensinnäkin horisontaalisesti eriytynyt erikoisaloihin, tavattoman pitkälle ja toiseksi vertikaalisesti eriytynyt moniin tasoihin. Ja tämä kun ei ole kysymys edes HUSin sisältä, vaan samalla siitä, että miten se toimii yhdessä muiden, eli perusterveydenhuollon kanssa, jossa on ne pahnan pohjimmaiset, eli terveyskeskus lääkärit, niin, joita ei ole totuttu laisinkaan ottaa huomioon siinä kuviossa. Niin, että se on todella erittäin mutta tämmöisiin ympäristöihin nämä muutokset iskee, koska jos me vielä muutama vuosi eletään esimerkiksi sen kanssa, että diabetes leviää kuin elanto, niin kuin se tällä hetkellä tapahtuu, se on siis todellinen aikapommi. Niin ja jos ei sitä saada siis jollain tavalla parempaan hallintaan kansantaloudellisesti, niin yksinkertaisesti siis eväät ei riitä. Siis joku tämän tapainen toimintatapa, mikä perustuu paljon nykyistä vähemmän tämmöiselle yhden erikoisalan kautta keskitetylle täydellisesti kontrolloidulle episodihoidolle, niin täytyy luoda. Mutta sen aikaansaaminen, siis sen olemassa olevaa niin kuin historiallista taustaa vasten, on tavattoman vaikea. Sen takia se vaatii ihan uudenlaista oppimisprosessia, tämmöinen niin kuin, tämmöisen läpivieminen tämmöisen muutoksen. Vaikka se voi niin kuin visiotasolla se alkaa olla aika selvä, mitä siinä tarvittaisiin. Mun mielestä nimenomaan se, mitä sanoit äsken, on se avain. Eli se vaatii uudenlaista oppimisprosessia. Ja tässä mun mielestä on yksi asia, mikä meiltä puuttuu työelämästä, on itse asiassa työnteon opiskelu. Koska me otetaan ikään kuin annettuna, että ihmiset osaisi tehdä työtä, kun heillä on jonkunnäköinen substanssiasiantuntemus. Ja tämä ei pidä paikkaansa. Ihmiset on surkeita itse asiassa tekemään yhteistyötä, surkeita niin kuin toimimaan työelämässä. Ja tämä on myöskin se valtaisa potentiaali, jos tämän tyyppisiä oppimisprosesseja olisi olemassa. Joo, että kun ne ei varmasti ole mitään kouluoppimisprosesseja, siis vaan ne pitää organisoida tavallaan ihan toisella tapaisesti. Tyypillistä on, että näitä meidän muutoslaboratorioprosesseja, kun viedään läpi työpaikalla, niin usein tullaan ensimmäiseksi törmätään siihen, että yksinkertaisesti ei ole mitään huonetta, missä semmoista voisi tehdä. Kun me tehtiin ensimmäinen postitoimistossa, niin pidettiin niin kuin postijakajien pukuhuoneessa tai jossain tämmöisessä paikassa, mutta sitten kun me mennään johonkin huippuorganisaatioon, niin siellä on ihan sama juttu. Ai sori, tämä huone on niin kuin 15 muussa käytössä, joten niin kuin, jos te paatte jotain seinälle, niin se häviää sieltä hyvin näin. Eli siis yksinkertaisesti se, että siis organisaatiot eivät ole orientoituneet ylläpitämään tämmöisiä työhön liittyviä jatkuvia reflektiivisia ja ekspansiivisia oppimisprosesseja. Niillä ei ole mitään infrastruktuuria siihen. Se kuvitelma, että kyllä se tapahtuu pelkästään jonkun verkkoratkaisun kautta, ei todellakaan riitä. Et kun me on nähty, että se täytyy tapahtua monella tavalla yhtäaikaisesti, eikä vain esimerkiksi, että meillä on joku yhteinen foorumi verkossa.